näiden ultraurheilijoiden mukana täällä. Aina pitää mennä korkeimman huipun kautta. Ja yhtään mun juttu, mutta sinne niin. Eikä se auto mennä vaan. Kato, just sopivan kokoneen sulle. Hyvältä näyttää. Hartiat vielä. All the way, all the way. Yleensä jäätyy parta, mutta tää on jo vähän jännä. Ripsi vetää ihan jökki. Se olisi Lemmenjoen reissu kaamosaikaa alkamassa. Tultiin tähän Hirvasvuopio poroerotuksen kohdalle levikkeelle, pistettiin auto parkkiin ja se olisi luvassa 5 päivää, tai itse 6 päivää 5 yötä kaamosvaeltamista. Keli on vähän normaalista kaamosvaelluksesta poikkeava, ei kun -1. Ja lunta satelee. Keli on tämmönen aika lailla tasaisen harmaa tällä hetkellä. Mutta ei muuta kuin ruvetaan purkaan kamppeita. Ahkiot paikalleen ja siitä sitten matka. Matkassahan meitä on täällä 3 hengen seurue. Markus ja Juho on kanssa matkassa. Ajatus tosiaan hiihtää 5 päivää tai 5 yötä. Tästä heti lähdetään tuuttaa semmonen soita ja muutamia vaaroja, tuntureita ylittäen tonne noin 15 kilsaa linnun tietää, että semmonen 20 umpihankipäivä. Ja aloitetaan ensimmäinen yö Louteella. Ja kertaakaan pystytte louette, niin katsotaan miten käy. Tästä yli. Tää on aika helppo. Ja seuraavaksi suksi välistä kaveri räämälleen siihen. Se olisi tosiaan 4. vuosi peräkkäin, kun ollaan Markuksen kanssa kaamosvaeltamassa. Pari kertaa oltu Käsivarressa ja kerran tuolla Paistunturien suunnalla ja nyt Lemmenjokeen. Tuossa äsken lyötiin nyrkit yhteen, että taas vaan päästiin putkeen tänne. Tästä on hyvä perinne, joka on hämmentävästi perhearissa saatu onnistumaan jo 4 vuotta putkeen. Aika siistiä, saa nähdä millainen reissu tulee. Hyvä tulee. Tätä tää nyt sitten on. Hirveitä vauhtia painaa tuolla eellä tuo kaksikko ja meikä yrittää täällä huonokuntoisimpana tulla perässä. No ei vaan. Yllättävän hyvä hanki on, että ei mene pohjaa myöten. Se on positiivinen asia. Ainakin tällä avoimilla alueilla.
Se olisi joku vitonen tultuna. Raakaalla näette ultraurheilijoiden mukana täällä, kun aina pitää mennä korkeimman huipun kautta ja hyvä kun pysyy perässä valmiilla jäljellä. Sää on aika tämmönen tuhnu. Tultu joku reipas 5 kilsaa nyt. Ja ainakin 10 jäljellä. Mut joo, ei mitään maisemallista tykitystä, mutta tämmöstä aika harmaata. Harmaatahan tää on. Mutta on hienoa. On tää kyllä hienoa taas olla täällä. Ja tosiaan jos joku aina miettii sitä, että yksin vaeltaminen olisi jotenkin semmoista, missä pääsee paremmin omiin ajatuksiin, niin kyllä tämmöistenkin kaveritten kanssa, jotka menee miljoonaa, niin vähän on samanlainen fiilis, että ei niitä tuolla jossain jälki on, että jossain ne on mennyt, mutta aika lailla täällä itekseen saa painella. Mutta ei täällä kyllä onnettia. Joku voisi sanoa, että aika harmaata. Joo. Ensimmäinen ilta. Saatiin pakko laittaa vähän lampua. Siinä on tervastulet. Tervastulet on tossa ja siellä on loimulohta tuloillaan. Ja ensimmäinen yö menee suunnitellusti louteella täällä mättän keskellä. Kohta lähtee ranskalaisia pannulle. Siitä se sitten etenee. Ensimmäisen päivän saldo taisi olla. Markus, paljonko oli meidän ekan päivän saldo? 16 kilometriä. Hanki oli paikoitelle varsin hyvä. Paikoitelle oli sitten jo ihan umpihankeekin tarjolla. Pojat veti, meikä mönköili perässä. Ei siitä se enempää. Perus talvivaelluksen ihanuutta, eli vesien sulattelua. Yksi keitin pöhisemässä, siellä on toinen keitin pöhisemässä ja tuolla on vielä 3. keitin pöhisemässä. Pitää lumesta sulatella, mitä me nyt todettiin, vajaa 10 litraa pitäisi sulatella nyt. On siinä ihan tekemistä. Lohi oli viimeisen päälle. Ai että. Vähän rupee jopa itse asiassa kirkastunut, kun täällä näkyy kohta tähtiä. Minua ei näy kyllä yhtään nyt. Tällä mitään tähtiä pysty kuvaamaan. Eikä oikeastaan omaa naamaakaan.
laittaa lamppu päälle kuvauksen takia tässä. 10 minuuttia on tullut vaan. Pelkästään makoiltua makualustolla täällä lumihangessa. Katteltua tähtiä. Hirveä koko päivä oli pilvessä ja semmoista harmaata utua, mutta iski ihan älyttömän hienon tähtitaivaan tähän illan päätteeksi vielä. Ja Markus on tuolla valokuvannut varmaan kohta 20 minuuttia tähtitaivasta tai jotain vastaavaa. En tiedä mitä se kuvaa, mutta on kyllä aivan viimeisen päällä hieno. Eihän sitä tästä pysty. Tässä ei riitä valotukset tässä. Eikä videokamerassa, mutta GoProssa, mutta on kyllä mahtava tähtitaivas. Tässä kuttellut Cassiopeia ja Pegasusta ja iso karhu nähty tuolla ja Andromeda. Ja nyt vaan tulee pilviä lännestä päin, niin onkaan osa kuvioista katoamaan. Joku voisi kutsua tätä ylivarautumiseksi, mutta sama varustus kuin viime vuonna -2.5 Käsivarressa teltassa. Nyt -5 vielä tällä hetkellä tulilla. Varustus kuumavesipullo jalkoihin, villasukat, sen päälle -8 asteinen, 3 vuoden ajan pussi, siihen päälle joutsenen tuntuva pussi. Alkaa olla aika lämmin. Lämmin varmasti jossain kohtaa, mutta varpaissa ei tunnu siltikään erikoisen hyvältä. On aika makea tässä köllötellä. Ainut ongelma se, että tuossa 15 senttiä naamasta on Markuksen varpaat. Johon ne tulee. Kello 10 illalla. Aamulla 7 ylös ja aamu toimii. Huomiseen videoihin. Tää on taivas alla. No se on hyvä asia se. Ai että se olisi taas aamu. 7 herätys ja hirveän vaikea nouseminen allekirjoittaneella. Maailman tympäjäsi noista lämpimästä makuupussista pakkasi. Ei oo allekirjoittanut tällä reissulla vielä kauhean montaa metriä vetänyt letkaa, kun pojat kun pitää tauon, niin mä ihan vasta hiihtänyt kiinni. Just sen verran meikäläisen perusvauhti hitaampi kuin noilla vauhtihirmuilla, että tuolla niin koko ajan painaa tuolla 20–250 metriä meikä eellä. Ei auta. On paljon hienompi keli kuin eilen. Kello on joku 10 aamulla ja matka lähtenyt hyvin. On tässä Vaijoen järvien kohdalla menossa. Hyvin sujuu. Mistä te ajattelitte yli ton Lemmenjoen? Mä en muista yhtään. Ihan vakio. Jätkät meni hyvää vauhtia tuolla äsken ja tuli tommonen perus, että kevyet kaverit eellä, niin pääs tosta jää yli ihan nätisti, tai vesistä yli nätisti, ja sitten meikäläinen möhömaha tulee, niin
Eiköhän se kastellut sukset ja jääty pohjat ja nyt tää on taas tämmönen. Toivotaan, että lähtee skrabaamalla niin kohtuun nätisti pois. Kunnon tämmönen tusaaminen täällä. Muutenkin jäi kuvailemaan äsken droneella tossa, niin jäi muutenkin jälkeen jo. Niin. No saavatpahan jossain kohtaa taukoilla kunnolla, kun oottelevat meikäläistä siellä. Mutta maisemat on kyllä aika viimeisen päälle. Kattokaapa. Kattokaa noita värejä. Tää on niinku ne kaamuksen värit. Tän takia tänne tullaan. Aivan mahtava. Näitten takia tänne tullaan. Vajaa 5 tultuna tätä päivää. Sain jossain määrin sukset puhtaaksi, mutta en ihan täysin. Jätket jäi oottelemaan. Pitää pidempää taukoa siellä. Kaakaotaukoa ja oottelin mut kiinni, mutta mulla on vähän semmonen fiilis nyt ehkä ensimmäistä kertaa mun vaelluksien aikana ikinä, että mulla ei oo mihinkään kiire. Mä en pystynyt silleen mukavasti hiihtämään sitä vauhtia, mitä jätket menee. Niin mä ajattelin, että miksipä yrittäisi. Tää on aika siistiä näin. Maisema on aivan huikee. Taivaanranta on keltapunainen ja vähän näkyy pientä avotunturihuippua ja on tunturia ja punaista. Ja itse asiassa tuolla selän takana taitaa näkyä ekaa kertaa myös noi viipustunturit, jonne pitäisi mennä sitten tossa muutaman päivän päästä sitten sinne hiihtelemään. Kunhan ensin selviää sinne. Sinne Kultalahan on tänään vielä semmonen vähän toistakymmentä kilometriä matkaa, mutta tässä kun pikkuhiljaa menee, niin mikäs siinä? Suunnittelet syödäänkö tänään BBQ possupurkereita, poron sisäfilettä, lehtipihviä, mitäs se olikaan? Ei oo lehtipihviä. Olisiko makkaraperunoita tai poronkäristystä? Siinä on meidän seuraavien 4 päivän ruokavalio. Ei paha. On kyllä nättiä. Ai että. Ja 6,5 tultu. Alkaa kello olla varmaan joku kohta 12:30. Kohta pitää ottaa varmaan lähimmä tunnin sisään ehkä lounastauko. Joka on siis meillä lyhyt ruokatermokset auki ja nopea haukkaisu ja matka jatkuu. Se olisi lasku Lemmenjokeen. Tai sitten joelle. Toivottavasti ei jokeen. Kato. Meneekö pulkkaa itellään vai? Joo. Sinne läks. Se meni harvinaisen nätisti. Siinä on pieni hyppyri tossa. Tietenkin. Minähän meikä Mairon kanssa tästä. Taas vähän eri laskulinja.
helposti. 8 kilsaa tultu, lounastauko. Onko se jotain niitä juttuja siinä, mitä sä haluat jotain muuta? Joo, ihan Päivän ruokana lounaaksi tarjolla pitkään haudutettua pastaa tomaattikastikkeessa. Ei ehkä voita eilistä kirjolohta. Tänään nälkä lähtee. Eihän tästä näe enää naamaa ollenkaan. Tämmöiselle aika hienolle suolle tultiin. Mitenpä täällä voisi olla, että naama näkisi. Ja oikein lähelle kun tuo niin sitten näkee. Niin 10,5 tultu 2,5 lounaan jälkeen. Sinne varmaan 20 yhteen sinne kämpälle, että sinne Morkamajan Kultala, että saahan tässä vielä hiihtää. Jätkillä on hirveet menohalut päällä, mutta meikä taapulaa täällä tämmöstä omissa syvissä mietteissä täällä 10 minuuttia niiden perässä. Mutta jääkin on hyvä ja onhan tänne mahtavaa. Tässä on niinku, nyt ei tuule yhtään. Aika tuulinen, eilen oli tosi tuulinen päivä, niin nyt kun ei tuule yhtään, niin on muuten nätti. Katsotaan miten matka etenee. Kyllä melko tiukka päivä käynnissä. Menee mitään. Joo. Tässä on nyt tultu 16 kilsaa. Kartan mukaan olisi vielä, tai olisi joku 6 kilsaa melkein matkaa. Vähän vajaa 6 kilsaa, 5,5. Vähän alkaa hapottaa, joku 9 tuntia hiihetty jo ja äsken oli pakko vetää omaa stoppia, kun ei meinannut energiat riittää. Ja vielä 3 tuntia varmaan menee ennen kuin ollaan kämpällä ja Juho ja Markus menee, mutta mulla on tämmönen ongelma täällä nyt. Eli mun sukset on niinku, noin skinit on uudelleen jäätynyt. En näe tosta mitenkään, mutta tekee sen, että kahnaa vastaan niin julmetusti, mutta koitetaan pärjätä. Annapa Markus lyhyt tiivistys päivästä. No anna sitä. Joo. Sitä saavuttiin lopulta. Kun tekstistä näkyy Morkamajan Kultalaan autiotuvalle. Oli melkoinen päivä. 23 kilsaa tuli 11 tuntia vartti aikaa vierähti siinä ja oli kyllä melkoinen homma. Itse en vetänyt metriäkään, että mä tein noilta muilta se oli aika kova suoritus sitten. Siellä on muitakin kämpässä, niin ei voi kuvailla hirveästi tuolla kämpän sisällä sitten. Mutta joo, paremman puutteessa tulin tähän saunalle vielä kertomaan vähän miten toi päivä meni. Aika siisti. En tiedä, olisiko vanha savusauna, kun joka paikka on ihan noesta. Luultavasti. Nykyään kylläkin muutettu ihan normisaunaksi sitten. Tää on tosiaan vaan varaustuvan käyttäjille, ei tultu saunomaan nyt. En tiedä, pitäisikö pienet tulet heittää, että sais noin. Täällä on muutama muunkin sukset kuivumassa, niin tai heittää omatkin tänne vielä kuivumaan. Oli aika pitkä päivä, 11 tuntia. Metriäkään vetänyt. Ja en mä kyllä pysynyt perässäkään, että kyllä noin kovakuntoisemmat sai hoitaa vetohommat. Ja hyvät voimat oli itsellä koko ajan. Mulla ei vaan vauhti riitä niihin. Vauhti riittää niitten vauhtiin sitten. Mut joo, joku 23 kilsaa tuli tuupattua ja ellei jopa yli 23. Taisi tulla yli 23 sitten.
pari kertaa meinasi energiat loppua aina. Siinä kun me 2 tunnin kohdalla vedin ensimmäisen patukan, 4 tunnin kohdalla syötiin lounas, 6,5 tuntia oli semmonen, kun vedin 1 patukan ja sitten siinä jossain 8,5-9,5 tunnin kohdalla oli silleen, että meidän ruvetaan heikottamaan, niin sitten piti ruveta ahkiosta ja kaivaa vähän lisää evästä, että jakso. Kelikin heitti loppuun vielä aika raakaksi, oli tosi kova tuuli. Onneksi sivumyötäinen, mutta ihan siis poskettoman kova tuuli. Ja siinäkin oli vielä omanlaisensa taistelu sitten. Mutta ei mitään. Kaikki muut nukkuu jo. Meikä lähtee kanssa tästä nukkumaan. Sukset kuivamaan, että ei paataisi ihan niin paljon huomenna ja jäätäisi. Ja huomenna sitten ehkä vähän lepposampi päivä kohti Härkäkosken vuokratupaa ja siellä saunotaan. On muuten huomenna uuden vuoden päivä. Ei kun aatto. 30. päivä. Öitä. Se on Saamu valinnut. Otettiin aika pitkä työunet. Nukuttiin ainakin varmaan 8:30 asti. Lyhennettiin vähän, otettiin vähän helpompi reitti tähän. Siinä on kuulemma kelkkaura, niin saa vähän helpotusta. On niin kiva, niin pitkä eilinen päivä. Joko me ollaan valmiit lähteä? Kyllä me ollaan. Tää vissiin kiertää tupa tosta noin. Tai sitten vaan käydä ahkia. Mulla on tossa. Hyvinhän tää matka etenee tässä. Alamäkeen kelkalla tampattua kultareittiä. Aika lämmin joo. Tärkeää, että on kerraston pohja teidän takkiin. Välillä saa vetää kaljupaljaana. Siinä näkyy Lemmenjoki. Ollaanko nyt jo alhaalla? Tossa on pohja. Tää on saavuttu Kultahamina. Oho, nyt on muna-asento. Aika... Et edes yrittänyt kääntyä tuohon uralle. Mitä lähempää sitä kameraa vetää, niin sitä näyttää. On muuten vaikuttavan näköinen paikka. Sitä ollaan nyt Lemmenjoen jäällä. Aika siisti. Se kyllä mitä ei meinaa millään uskoa on tää keli. Että mä hiihän tällä hetkellä niinku kerraston paita ja kuoritakki ja mulla on vielä kaikki räppänät auki takissa. Ihan pieni viima käy, mutta siis no ei oo varmaan plussalla, mutta aste 2 pakkasta.
on kyllä harvinaisen lämmintä ollakseen niinku siis vuoden viimeinen päivä. Tähän loppuu vuosi 2024. Ai että kohta päästään kruunaamaan tää vuosi Härkökoskelle saunaan. Ai. Ja taitaa olla poron sisäfile punavinnikastikkeella, vokkivihanneksella ja ranskalaisilla. Ei kuulosta yhtään huonolta tavalta päättää tätä vuotta. Oho. Aamulla oli hirveä tuhnukeli, mutta ei nyt ole kirkasta, mutta siis keli on kyllä varsin mainio ja onhan täällä hienoa, todella hienoa olla nyt. Aika hieno paikka. Taas kerran. Aika hieno paikka. Tää on saavuttu. Mikä tää oli? Ravadasköngäs. Ravadasköngäs, joo. Tää on saavuttu Ravadaskönkäälle lounaalle. Ja kyllä nää on 2,5 kilometriä matkaa siihen kämpälle, mutta joskus ihmisen pitää syödäkin. Joo. Illalla herkutellaan sisäfileillä, mutta näin lounaaksi meillä on tarjolla tämmöstä koostumukseltaan jännää pasta carbonara jauhelihalla. En tiedä, miten tästä saisi hyvän, mutta ehkä se suuhun menee. Joo. Maku on toimiva näin ketchupin kanssa, mutta koostumus on kyllä aika hirveä. Näin kovassa tänne. Hyvin toimii. Niin vaan saavuttiin Härkäkoskelle. Otettiin tosiaan, voisi sanoa, että vaan yhdessä syystä elämäni ensimmäistä kertaa varaustupa, joka johtuu siitä, että täällä meillä on, en näe mitään, meillä on täällä sauna. Eli nyt on uuden vuoden aatto. Ja sen kunniaksi otettiin meille sauna tänne. Sauna käyttöön sitten. Ja ei tule nyt kauhean autenttista sisääntuloa, mutta Se on toi Aamujoki.
No niin, ei muuta kuin dippaamaan. Ei oo kyllä yhtään mun juttu, mutta Sinne niin. eikä se auto mennä vaan. Kato, just sopivan kokoneen sulla. Hyvältä näyttää. Hartiat vielä. All the way. All the way. Aivan pöliää hommaa tämmönen. Mutta tulipahan käytyä. Itse asiassa ei oo niin paha. Nyt ei oo niin paha ollenkaan. Se silleen on, että laihutushommat voidaan lopettaa siinä kohtaa, kun Juho tuo tämmösen Toblerone-kakin. Voi hyvää päivää. Voihan sitä vuotta vaihtaa näinkin. Mikäs tää nyt on? 4. hiihtopäivä lähdössä käyntiin. Jep. Ja sulla on liian kirkas lamppu. Ehkä se tosta tulee. Mikäs meillä on Markus suunnitelmana nyt? Täällä ollaan Härkäkosken tuvalla ja kovasti ollaan zoomaatu karttaa, että missä on loivimmat käyrät. Ja paras reitti menee täältä jokivartta ylös ja sit noustaan tonne avotunturiin. Aika tasasta käyräväliä, että siinä ei tule tasamaapätkää missään kohtaa, vaan koko ajan mennään ylöspäin. 3 kilometrin matkalla 300 nousumetriä. Niin taitaa olla. Ahkioitten kanssa umpihanke. No, aika hyvin oli pakastanut tosiaan. Oli Juholla mittari näytti 17 tohon pakkaseksi nyt, että ei silleen, että se jo tuntui naamassakin, että. Mut joo, vuosi on vaihtunut. Illalla oli hyvät saunomiset siinä pitkään ja me käytiin 3 kertaa avannossa siinä ja Jep. sitten vielä veettiin vähän poron sisäfilettä ja ranskalaisia ja Toblerone-kakkua, niin aika semmoset överihyvät retkieväät. Nyt ei muuta kuin kamppeita kasaa. Kamppeet kasaa ja hiihtämään poikien perään. Katsotaan pysynkö mä mäessä sinne päinkään perässä. Luultavasti en. Mitä ei näy. Tuolta tultiin härkätuvalta ja silmässä riittää hyvin jo valoisuus siihen, että näkee tässä. Nyt on 4. päivä lähdössä. 4. päivä tosiaan hiihtopäivä lähdössä tämmöiseen aivan älyttömän hienoon kirkastuneeseen keliin. Pakkasta joku
Juho mittarin mukaan 17. Markus on nähnyt yöllä revontulia ja tossa oli meidän avanto. Tuolta pojat vielä värkkäilee viimeisiä. Sitten lähdetään kipuamaan tonne melkoista nousua kohti sitten. Saa nähdä miten kauan. Voi tulla hyviä tuskailuvideoita sieltä hangesta sitten, kun yritetään uppuroida ylös. Mutta keli on kyllä hieno sitä varten. Melkoinen kinkama. En tiedä jääkö tästä mitään. Näkeekö tästä mitään, mutta kiivetti just tuossa ensimmäinen penkka ylös. Otettiin sukset pois ja tässä oli kesäreitin portaat, niin vedettiin pelkästään ylös. Kiva tässä. Aika semmonen hyvä nyppäsy. Ihan törkeä liikkeet. Menee, mutta sillä ei voi mitään. Siinäkin on lunta. Mihinkä meni? Siinä oli jo. Ei ole enää portaa. Sitten se on yllättävän hauskaa. Otan mä vedän vähän tätä perää sivulla. Niin. Mä käydän vielä keulaakin. Nyt. Takana olisi 1,1 kilometriä. 40 minuuttia mennyt. Voi tulla. Niin, tuo yksi vaan tuolta huutaa, että voiko tulla. Tuntuu hyvältä nousta mäkeä ylös. Jo tuntuu hyvältä. Eka kertaa 4 päivää meikäkin avaa latua. Tai no, ekana päivänä avasin kanssa, mutta tuntuu kyllä hyvältä. Tuu tosta männikön reuna. Avaa umpisen. Ollaan Kaamusvaelluksen ytimessä. Tää on hieno. Ihan mahtavaa. Avotunturikin näkyy tuolla eessä jo. Sieltä alkaa avotunturit häämöttämään. Aivan mahtavaa edellä tänne menemään. En ois kattonut missä mennään. 141 syke tällä hetkellä, kun vähän 141 syke, kun vähän tasaantunut. Tultuna 1,4 kilometriä. Ihan hyvä, koko ajan saa puuskuttaa. Se on kiva, kun muuten huonossa kunnossa, niin tuntee tekevänsä jotain. Näin suoritetaan kameran vaihto silloin, kun kukaan ei jaksa kahlata umpihankeen. Thanks. Avotunturissa kohta. Ei oo montaa kuin reppäin.
Ravanaspää. Poikkipää. Tuolla. No sinnehän lähti jo lohottelemaan. Kaikki pois alta. Lufmuulia näin Markuksen dronen, koska se jaksaa hiihtää mut kiinni. Ja aika hienoa. Aika hienoa. Näytti siltä, että menee pilveä ja tulee lumiside kovempikin, mutta on tuo kyllä yllättävän kauas näkee kuitenkin, mutta vähän tommonen pohjoispuolen tuhnu tuolla on. Mutta onhan tää nyt hei mahtavaa. Täällä ollaan taas avotunturissa. On toi mäntymettä hienoa, mutta kyllä sitä ihminen elää täällä. Ihminen on iloinen, kun on avotunturissa pelkkää valkoista ympärillä. Joskin täytyy myöntää, että täällä on vähän sama efekti kuin Lemmenjoella oli tuossa syksyllä. Eli täällä yrittää täällä on vähän samalla tavalla tommosia karkeasti 6-7-vuotiaita männynkäkkäreitä täällä avotunturin noussut, jotka yrittää pysyä hengissä. Eli kyllä se puuraja yrittää vaan niinku nousta. Saisi tulla muutama tosi huono vuosi, että noi kaikki männöntaimet kuolis veksi, niin pysyis avotunturit avotunturina. Mutta mä veikkaan, että nyt nämä lämpimät kesät ja muut, niin ne on kyllä ollut männylle suotuisia myös täällä tunturissa. Ne on porot ottanut lepiä. Aletaan olemaan tässä solahassa nyt. Pitää puhua hiljaa, kun tuossa mun eessä on tommonen 30 puron tokka. Ja yksi siellä meidän matalilla kohdassa. Mistä piti mennä, mutta pitää mennä rauhassa, mutta ainakaan vielä eivät säikähtänyt. Eikä ole mitään hirveästi ylimääräisiä käyriä, mutta porojen takia kai ne sitä selittyy. Pyöräyttiin poikkipään päällä äsken. No mä ahkia. Markus tuolla ehkä kärpäsenä näkyykin jossain. Tuolla. Ehkä. Tuolla. Ei kun missä se on peukaloinen. Tossa. Siinä tulee Markus. Juho päätti ottaa sukset. Sille karvoja, niin sukset kainaloon. Kato, kauhealla voimatasurilla tulee sieltä. Koko pitkät skinit päällä voimatasuria. Paksumpaahan. Maistuu. Häh? Maistuu. Kyllä maistuu. Pitää vaihtaa vaan vähän paksumpaa hanskaa käteen. Alkaa turtlesi jäätymään. Ja päivän lounaaksi tarjolla
pastaa tomaattikastikemössöä. Kun Tai- mä veikkaan sen videon, niin mä otan kaikki noin sun termokseen kuvaamiset pois. Miksi? Ei niin tarvii. Ihan hyviä videoita, kun on termos. Samasta mössöä siellä on joka päivä. Mössöhän se on. Villisti veikkaan, että silleen kesäaikaan toi drone-kuvaaminen vaelluksella on huomattavasti lämpimämpää hommaa. Että kun vaikkei niinku juuri mitään tee, niin vähän aikaa ilman hanskoja heti jo sormet ihan jäässä. Mutta kun oli pakko yrittää tota maisemaa tuolta vielä kuvattua. Eihän toi aurinko varsinaisesti nouse, mutta nyt se on kuitenkin laskemaisilla. Joo. Aika nättiä. Aika nättiä. Huhhuh. Oi. Nyt lämpö päälle. En tiedä tallentaako kamera tätä maisemaa. Tunnelma ihan niinku sen kuuluis, mutta on kuin oahoaivi. Vitsi. Oahuoaivi. Vaikea sana. Oahuoaivi. Hirveen vaikea sana on naama jäässä. Mut niin. Tätä jotenkin. Tätä värimaailmaa. Hyvä nyt on tietysti ei oo kaamoksen punaa eikä smiertävää, mutta tommonen nätti keltainen ja no niin kuin näette tää latu on taas en taas tossa kuvailutaukojen tietoinen viimeis, mutta on tää aika hieno. On tää aika hieno. Nyt ei oo mihinkään kiire. Ei oo mihinkään kiire. Nyt on tapahtumassa tai tapahtuu jotain siis meidän kaamosvaellushistoriassa ensi kertaa. Mitä mä tarkoitan sillä on se, että me tullaan kämpälle sille, että se on vielä nähtävissä ihan silmällä. Ja ei tarvitse paljon kepsejä käyttää, joka on kyllä, tää on harvinaista. Eikä tarvii vesiäkään hakea kovin kauan, kunhan ei tiputa tuohon. Hämmentävä lyhyt päivä. Vaan tähän mennessä joku 5 tuntia vartti. 5,5 tuntia. Heh. Pakki päälle. Siihenkö jäi? Mene tosta. 500.
vaan. Vähän vähempää. Hyvän näköistä on. Pari slaistia on vielä jäässä. Voita vähän enemmän vielä. Oi vitsi, toki ihan sairaan hieno. Aivan järkyttävän hienot revontulet, mutta eihän tällä mitään näy tällä kameralla. Oi vitsi. Pistäpä Markus vähän vauhtia. Täällä on nyt hienot. Oahun kämpältä tultiin kattelemaan, että tuossa on poronkeristykset tulilla ja on kyllä ihan törkein hienot revontulet. Videolla ei koskaan pitäisi laittaa valokuvia näkymään, mutta nyt tähän kohtaan pitää kyllä editoida parit revontulikuvat täältä. On muuten hyvä. Ihan sikakää. Ei hassumpi ruokalista tälle päivää poronkeristys. Oli niin hienot revontulet äsken. Tempastin poronkeristykset. Kello on nyt... En mä näe sitä kelloa, mitä se kello oikeesti on. Ei ilmoituksia, no ei oo ilmoitettu. Kello on 20.46, eli varttia vaille 9 illalla. Mentiin lähteä tonne jonnekin tunturiin vielä pongaamaan revontulia, kun oli niin siisti keli hiihtää. Saa nähdä katosko ne revontulet, mutta jos katos, niin katos on ainakin tähtitaivas sitten viimeisen päälle hieno. Eli siis tähtitaivas hiihtoa. Saa nähdä mitä tulee. Toivottavasti hyvä retki. Se olisi reissu 5. hiihtopäivä lähöillä. Yö nukutti hyvin. Vettiin puurot naamaan ja nyt sitten jos tarvitsisi lähteä tekemään tämmönen hiihtelypäivä tonne. Kello on nyt ehkä puoli 9. Hirveästi ei rupea vielä sarastamaan, mutta tähät on kirkkaana, että voisi kuvitella, että tulee hienoja kaamuksen värejä. Tavoitteena olisi huiputtaa toi Morkon viipus 600 nyt täältä. Sitten sinne on joku ehkä 11-12 kilsaa tästä matkaa, yli 20 hiihtopäivä tulee, mutta ilman ahkioita. Sitten tullaan tähän Oahulle takaisin. Varmaan tulee aika paljon kuvaa ja videoa. Niin joo, ja pakkasta on siis tosiaan 20 tossa, että vähän nyt on niinku alkureissun lauhat on nyt jäänyt taakse. Lähdettiin nousemaan tonne Oahuaiville, missä käytiin eilen iltana ehkä yksi retkeilyhistorian oman retkeilyhistorian hienompia illalenkkejä. Käytiin toista tuntia. Hiettiin tänne tunturin päälle ja oltiin siellä kuvailemassa sitten revontulia ja kaikkea muuta, semmonen puolisen tuntia untuvat päällä. Pikkuhiljaa ehkä rupee niinku kajastuksesta näkee jo naamankin sitten, että ei mitään, katsotaan minkälaiset värit tulee. Nyt on jo aika hienot tuolla etelän puolella. Kyllä se aurinko sieltä jossain kohtaa nousee. Ei vielä muutamaan päivään tosin. Oaho aivin päälle päästy. Aamu ensimmäinen ja kattokaa tätä. Ei sillä aurinko ole, mutta voi mahoton mikä kajo. Tuolla hiihtää Juho. Tuolla tulee Markus. Voi mahoton.
unohdin kuvata, kun oli melkoinen näkymä äsken, kun Juho veti useamman 100 metriä vassua 3-metrisillä puusuksilla. Ai niinku, nyt jäljistä näkyy, niin tää on menty hyvää vassua. Okei. Värit. On kyllä. Jotenkin tuulee jonkun verran täällä päällä. On se 20 pakkasta, niin on kyllä kylmän tuntunen. Melko perinteinen talvivaelluksen niin erikois on se, että avotunturissa tossa on Villinkijärvi ja mun silmä on melko varma, että se ei oo Vaaterissa. Mun silmä sanoo ihan selkeästi, että se viettää tonne oikealle. Ootko Markus sitä mieltä, että toi järvi viettää oikealle? No kyllä tästä siltä näyttää. Niin. Tää on joku ihme aistiharha. Mun mielestä se on niinku ihan selkeästi viettää oikealle. Muuten mielenkiintoinen lasku tonne tunturikoivikkopusikkoon. Koita nyt tästä sitten laske. Vauhdin hurmaa. Kato nyt lähti. Se on hyvä lasku. Okei. Nyt jonkun aikaa jo kiivetty tätä Morkonviipuksen eteläpuolella olevaa huippua aika hulppeissa maisemissa. Mutta aika kova tuuli on kyllä. Saa nähdä, pystyykö Roneekaan laittaa kuinka hyvin se lähtee. Löytyykö se jostain tuolta kun pohjoistuuli vie sitä etelään. Lähteekö Rone niin sanotusti aurinkoa kohti, valoa kohti. Juho joutuu vähän kiertelee täällä. Sillä ei ole karvoja, kun se on ne tervapohjasukset. Täällähän kantaa hankihan tällä. Ei jää juuri mitään jälkeä edes tänne lumeen. Markusia säätäniä. Nyt olisi kunnon toppa-arsenaali päällä. Vähän tossa koitin tuolla vispilällä. Lamppu pois päästä, ei enää tarvitse. Vispilällä koitin vähän kuvailla tossa ja oi! Sit kohti Morkonviipusta. Kavera heiluu ja hullusta. Jätkät vaan. Naamon pakkasmittari myös sanoo, että täällä on kyllä jonkun verran tää viimaa ja kaikkea semmoista. Sen verran on niinku viimaa ja näin, että alamäki kun hiihteli untuvatakin päällä, niin
Ei se ollut kauhean paha. Tai ole. Se on mulle, oi nyt se keikahti. Se mulla edelleenkin päällä, kuten joku saattaa huomata. Ei pöllömpää. Näin. Juho tossa just eilen luki Laaksosen Jouni talviretkeilijä oppaasta, että mitä eväitä on hyvä ottaa erilaisille retkille tai talviretkille, ja siinä oli semmonen, että ehdottomasti ei kannata ottaa mukaan tätä meikän talviretkiä melkeinpä lemppari eli tuplaa. Tähänhän siis ei hampaat pysty täällä 15-20 asteen pakkasessa, mutta sitten kun tähän voi ottaa semmosen niinku tikkaritekniikan, eli huita sitä huolikkaan suuhun ja sitten antaa sulaa sinne. Toimii. Ja kestää pitkään imeytyä. Sitä oltais vähän niinku reissun korkeammalla kohdalla. Reissun huipulla. Kaksi etupikää. Mettäsuksen kun laittaa poikittain, niin jännää homma. Nyt tästä ehkä pystyisi laskemaan jo tonne alas asti. Ehjää tultiin tuolta alas äsken. Karvat pois ja 3.5.40 oli pahimmillaan. Sitten oli pari hyppyriäkin siihen välille. No ei nyt hirveästi ilmaan lähtenyt, mutta kuitenkin sen verran, että kääntyä ei uskalla enää näillä, eikä edes askeltaan, niin hurjan tuntunut. On kyllä käynnissä yksi ehdottomasti elämäni hienompia retkeilypäiviä. En tiedä miten nämä värit toistuu sinne ruudun toiselle puolelle, mutta no aivan huikeeta ollut koko päivän. Hielty avotunturissa, huiputettu
En tiedä kuinka monta tunturia. Nyt on hiihetty joku 16. Vähän reilu ja vieläkin on ainakin se 5-6 matka. Yli 20 tulee tälle päivään. Aivan niinku järjettömän siistiä. Ja hyvässä seurassa. En oo vielä maininnutkaan sitä näillä videoilla, mutta kyllähän sekin yksin vaeltamissa on hienot puolet ja vaikka sitä aika paljon vähemmän on tehnyt, mutta kyllähän porukassa on siisti tämmösiä reissuja vaan tehdä. Saavuttiin kämpäille päivän hiihdon jälkeen kilometrejä lopulta 26. Mun mittarihan antaa liian vähän kilometrejä ja mä oisin hiihtänyt mukaan melkein 2 kiloa vähemmän kuin muut. Mut joo, nyt olisi viimeinen ilta. Burgerit, mutakakkua ja ehkä kertaalleen sulatonta jäätelöä. Niistä ehkä seuraavaksi. Wow! Sitä on vähän housuillakin. No, millainen oli ensipuraihu? Oli hyvä. Ei muuta kuin lisää vaan. Joo, näitä olisi varmaan 7 mä luulen. Eihän tästä tullut mitään. Toimii. Mut joo. Viimeisen illan jälkiruoka. Kertaalleen sulanut. Ja nyt noin 25 asteista pakkasesta vedetty. Mukaan jäätelö. Se olisi taas viimeinen aamu koittanut tälläkin reissulla. Herättiin tuntia aiemmin tuossa 6 ja tehtiin tuossa aamupalaa ja todettiin, että meillä muuten jää noin yhdet ulkofileen pihvit jäi siinä illalla syömättä, niin kello oli vähän ennen 7 aamulla, niin mietin, että pistääkö uudelleen, ne ei voi enää pakastaa, kun on tuolla jääsyyn, niin vedetään nyt ennen lähtöä vielä tällaiset pikkumaistiaispihvit, ennen kuin lähdetään viimeiselle noin 10 etapille kohti Hirvassalmea ja autoa. Ei mitään muuta kuin kohta matkaa. Se on aamun hiihto käynnissä. Viimeistä päivää viedä. Viimeistä aamua. Kello on joku noin 9 aamulla, ehkä vähän ennen 9. Ja hiihdetään kohtuullisen rapsakassa pakkasessa. Oikein saa, että Markuksen tuohon eteen kuviin, mutta en tiedä riittääkö valotus siihen, että saisi sen näkymään. Menee iso. Tossa. Joo. Päivä hiihto oli käyntiin. Varttia vain 9 on kello ja tässä hiihellään. Aamulla laitu pakkasmittari -25, että ihan ratsakka aamu kohme oli tässä. Nyt vaan hiihellään tonne autolla sitten. Viimeisen ihmeempiä taukoja. Ei mitään sen kummempaa. Annetaan mennä. Onks naama jäässä? Varmaan. Aika viileä. Nenänpäämittari sanoi, että
En tiedä riittääkö 25. Aika semmonen rapea on kyllä. Pieni viimo vielä alkaa käymään. Huomaa kun joka paikka on paljon kohmeempaa kuin edellispäivinä. Mutta tätä se on. On tää nyt hienoa, kun liikkua se pysyy kuitenkin pääpiirteessä ja lämmin. Yleensä jäätyy parta, mutta tää on jo vähän jännä. Ripsi vetää ihan jökki. Se alkaa reissu olla ihan lopuilla. Hirveä loppukinkama vielä ilman. Se alkaa reissu olla lopuilla. Autolla ei enää pitkä matka. Tulee lämpin päivä. On ollut yksi kylmistä vaelluspäivistä varmaan ikinä. Tuntuu, että oli yli 30 välillä. Nyt vähän lauhtuu. Reissu on ollut kaiken kaikkiaan siis aikalla täydellinen. Oli mäntymetsää, tervastulia louteella. Uuden vuoden sauna, todella hyvää ruokaa, avotunturihiihtoa, hyvässä hankikannossa. Mahtavia revontulia ja hyvää seuraa. Jos joku on video jaksanut katsoa, niin nostan kyllä hattua, koska tästä tuli varmaan aika pitkä. Ja ei mitään. Katsotaan seuraavia reissuja. Moro! Loppuu akku ihan justiin, mutta seuraaviin reissuihin